No niin, tervetuloa takaisin Finrus Mini Plus lähetykseen. Lauantai-päivää on jo hyvällä mallilla. Seuraavaksi lähetäänkin LucasArtsin maailmaan, vai olikohan tässä vaiheessa vielä Lucasfilm Games? En muista, mutta se ei ole tärkeää. Se on tärkeää, että me ollaan saatu lahjoituksia. 5 € Aldrielilta, MT32 kommentilla ja Not Javelin, eli en minä ilmeisesti, MT32 ääniä peliin. Eli tosiaan tässä Loomissa oli kannustimena äänestyksessä, että mitä äänikorttia tai PC-speakerin kohdalla ei voi edes kortista puhua, käytetään ja mitä grafiikoita. Ja tässä on nyt voiton saanut EGA-grafiikat ja MT32-musiikit. Eli katsojat, kiittäkää lahjoittaneita, koska nyt saatte kuunnella oikeasti ihan hyviä ääniä ja ihan suht ok grafiikoita katsella. Joo. Sitä pikemmittä puheitta, F-Fight on nyt valmiina aloittamaan ja esittelee sitten peliä paremmin. Joo, ensin ei oteta kantaa siihen, että mikä vaikeustaso on, niin vedetään ihan suoraan vaikeammalla vaikeustasolla. Nyt tulee MT32 äänet, niin tässä tulee kaksi introa yhden sijaan. Ja tämä on toistaiseksi emuloituna tuolla Scum VM:ssä. Eli aika alkaa, kun mä painan tästä vaikeusastetta. Eli otetaan 3, 2, 1. Nyt. No ja sitten päästiin Loomin pariin. Eli kansantuttavallisemmin niin tää on kangaspuut, ja meidän päähahmo tässä on Bobbin Threadbare, eli Puolan nukkavieru. Ja sitten päästään tähän hienon ympäristöön. Jos olitte katsomassa SGU:ta Assemblylla viime vuonna, niin sitten tästä pelattiin VGA-versiota, jossa on puhe. Tämä on EGA-versio, jossa on musiikki pohjaisessa pelissä tietysti. Ja hienoa, että tuli lahjoitukset tähän MT32:lle, koska mä en ole itse pelannut vielä tätä kokonaisuudessaan läpi tällä MT32-audioilla. Nyt meidän ensimmäiseksi pitää hakea tämä meidän verbilista. Eli jos muistatte vanhat Lucasfilms Gamesin seikkailupelit, niin niissä oli kaikki hienot verbit, joista piti painaa avatosta ja muuta. Tässä ei olla ihan semmosissa, vaan pitää ensin hakea toi keppi, jolla sitten me voidaan tehdä taikoja, ne toimii sitten meillä verbeinä. Ja tässä on taustana on Tchaikovskin joutsenlampimusat. Eli tästä haetaan nyt ensimmäinen taika. Ensin haetaan keppiä, sit me voidaan käyttää niitä. Taijat on sitten semmosia, että ne pitää ensin kuulla. Oho, onpa hienon kuulosta. Ja sitten ne ei osaa käyttää. Pois lukien ihan ensimmäinen taika, eli tämä avaustaika, ja sitten toi lopputaika, eli millä sitten muutetaan itsemme joutseneksi. Ja hirveästi spoilataan tätä hienoa tarinapohjaista, mutta seikkailupeliä, mutta sitä vartenhan me katsotaan speedruneja. Sitten täällä ollaan nyt niin kuin näiden kutojen saarella, eli täällä vähän opetellaan käyttämään taikoja ja mitä kaikkea muuta siihen liittyy. Eli nyt ensimmäiseksi käydään vähän se katsomassa, mitä tällä taijalla pystytään tekemään. Se on kohtalaisen paljon kävelyä ympäri, mutta sitten tässä päästään niin kuin loppuun kohti tosi kivasti tekee muitakin asioita. Noin, niin tehdään tämä, vedetään tekstinopeus maksimiin. Jos me unohdetaan se, niin yhdestä cutsceneista tulee aika vaikea. Sitten pitää odotella vähän pitkään. Ja kuten tähän 16 väriseen grafiikkaan kuuluu, niin täällä on paljon käytetty tämmöisiä niin kuin pikseliefektejä ja rasterointia ja muuta. Nyt ratkaistaan ensimmäinen putsle, eli miten päästään tältä saarelta pois. Sanokaa heippa puulle. Puu lähti heippa, sillä ratsastetaan aamunkoittoa sitten tämän saaren loputtua.
Eli tässä on tosiaan tämmöinen peli, joka on tehty, julkaistu vuonna 1990. Ja täällä on olemassa erinäköisiä kiltoja, jotka niinku toimittavat erinäköisiä asioita. Eli tämä on kutojen kilta, joka loppujen lopuksi oli semmoinen, että se erikoistui taikaan sen sijaan, että se erikoistuisi kutomiseen. Ja tuossa aikaisemmin näkyy sitten se tämä luumi, eli suomeksi toi, mitkä nämä oli? No, kuitenkin. Just sanoin, mikä se oli, mutta sillä niinku koko olevaisuutta sit pystytään säätämään. Haetaan tästä ensimmäinen loitsu. Nämä loitsut on sitten EGA-versiossa niinku täysin satunnaisia 1/3. Eli nyt expert-moodilla mun pitää kuulla. Okei, ja sitten kun se on 1/3, niin mä tiedän tarkalleen, että mikä tämä nyt on. Eli tämä on CCCC, eli 4C on sitten tämä loitsu. Ja tässä on oikeasti ne loitsulla merkitystä sit pelin loppupuolella, koska jonkin verran skippejä on olemassa, jolla sitten ei tarvi opetella sitä loitsua, mutta sitten se on ihan suoraa tuuria, että menikö loitsu ekalla oikein. Mutta jokaisessa pelin tilanteessa niin sen loitsun pitää kirjoittaa muistiin, ja jos sen unohtaa, niin oho, aloita peli alusta. Nyt mennään tänne pimeeseen ja sitten käytetään tätä pimeän näköloitsua. Ja hienosti soi. Sitten opetellaan, miten muutetaan kepit kullaksi. Katsotaan, mikä tää on. Okei, olisiko se tää? Piti... Ei. Sitten tässä on ominaisuus, että millä voi tehdä sen taaksepäin. Ei ollut toi. Joo, ja sillä, jos tekee sen saman loitsun taaksepäin, niin se tekee sen toisipäin. Eli jos avaamisen laittaa taaksepäin, niin siitä tulee sulkeminen. Jos muuttaa kepit kullaksi väärinpäin, niin se muuttaa kullan kepeiksi. Sitten opetellaan, miten värjätään vihreäksi. Ja sitten kuulostaa siltä, että näppäimistä käy tässä välissä, niin se on sen takia, että näitä nuotteja voi joko painaa tuosta kepistä, tai sitten voi käydä sitten näppäimistöllä. QWERTYstä saa suoraan nuotit C:stä yläseehen, tai sitten voi käyttää näitä kirjaimia ihan suoraan. Nyt me saatiin meidän ensimmäinen uusi nuotti, eli aikaisemmin me opeteltiin CDE, ja nyt me osataan F:ää. Eli F:llä sitten päästään tällä saarella pois, kun me tarvitaan sitä seuraavalla loitsussa. Täällä on paljon muitakin niin kuin pieniä juttuja, mitä voi avata tai tehdä täällä. Esimerkiksi tuossa on toi simpukka, niin sillekin voi tehdä sen avausloitsun. Ja sitten spämmätään eski, että päästään tuosta cutsceneista pois. Tuolla näkyy noin joutsenet, jotka me vähän niin kuin seurataan niitä. Me halutaan tietää, mitä... Mitä niille on tapahtunut. Oliko väärä suunta? Taisi olla väärä suunta. Eli kun laittaa toisen suuntaan tämän niin kuin vääntöloitsun, niin sitten päästään pois. Ja sitten päästään pois tästä. Ekalta saarelta päästään toiseen, missä on sitten kaksi muuta kiltaa. Eli täällä on paimenet ja sitten noi lasinpuhaltajat. Ja nyt saatiin uusi nuotti taas lisää, eli saatiin G-nuotti. Mennään paimenia katsomaan, mutta ne ei oikein tykkää meistä, niin ne ei varmaan päästä meitä ohi. Mutta niiltä opetellaan sitten tämä näkymättömyys. Ja
sit tässä niin kun on se, että missä näkyy se, että tarvii tekstinopeutta laittaa eteenpäin ja sitten painetaan pistettä, kun skipataan dialogia. Ja sitten lähdetään karkuun. Ja tämän voi skipata suoraan tuosta. Me tarvitaan näkymättömyysloitsua siihen, että päästään tuon seuraavaan. Sitten yritetään muistaa, mikä se oli. Päästään tuolla noin. Päästään tässä eteenpäin. Täällä päästään lasinpuhaltajien luo. Ja nyt tulee taas heti lisää joutsenlampimusaa. Tän voi ehkä tunnistaa jostain nykyisestä Hese-mainoksesta tai jostain vasta. Toivottavasti se oli toi. Oli! Tässä sitten tulee tämmöisiä skippejä ja tulee tarinaa, eli kun lähdetään pois, niin sitten halutaan kuulla se kohtaus. Nyt tiedetään, että on paha piispa Mandible, eli alaleuka, joka haluaa vähän se herättää kuolleita henkiä, tehdä niistä armeijaa, niin sitten me vähän niin kuin lähdetään sitä estämään. No niin. Ja tässä niin kuin pitäisi päästä se tuonne toiselle puolelle näiden tyyppien ohi, ja sen takia me tehtiin tämä näkymättömyysloitsu. Ja siellä toisella puolella on sitten semmoinen lasipallero, josta näkee tulevaisuuden. Jos on jotain, opetellaan tästä pelkoloitsu, ja sitten jos on jotain viestejä, niin se voi kertoa suurin piirtein tässä, kun kävelee takaspäin. Tosiaan, voisin ihan yleisesti kertoa, että Finruns Mini Plus Speedrun Maratoni tosiaan Finruns ry järjestää, Suomen Speedrun yhdistys kehitetään ja esitellään harrastusta valtakunnallisesti yhteistyössä Leader Suupohjan kanssa. Peli on tämmönen pelihanke täällä Suupohjan alueella. Ja tosiaan kerätään varoja Mieli ry:lle, Suomen mielenterveysyhdistyksen mielenterveystyön edistämistä varten. Tähän mennessä haluaisin kiittää erityisen paljon lahjoittajia. Meillä on yli 4000 euroa tullut jo kasaan, ja se on oikein suuri potti. No, kiitoksia. Niin kuin nyt tietää sitten, että tulevaisuudessa kun tulee lisää pitkiä kävelyosioita, niin sitten hyvin ehtii. Täällä on ehkä yksi vähän pidempi, joka tulee tuossa kohta puoli. Tässä rupeaa tulemaan nyt myöskin vastaan se, että rupetellaan opettaa loitsuja, johon meillä ei riitä taidot vielä, eli nuotit on liian korkealla. Ja sitten varmistetaan, mikä se oli. Se oli tää. Ja sitten niitä käytetään paljon myöhemmin. Ensin tulee jampat täältä. Joo, ja sitten käytetään pelotteluloitsua heti kun... Ja toivotaan, että mä muistin sen oikein. Joo. Jos pelaa alemmilla vaikeustasoilla, niin se näyttää ihan suoraan, mitä nuotteja tarvii käyttää. Että se on huomattavasti helpompaa kuin sitten tällä kuulokorvalla pelaaminen. Ja jos olisi ollut PC-speaker-äänet tuossa, mikä oli vaihtoehtona, niin tästä olisi tullut huomattavasti vaikeampaa. Tässä näkyy tosi hienosti tämän 16 eri maisemat, että on tosi hienosti tehty. Sitten käydään tänne. Sitten se oli, tämä oli paimentejohtaja vähän sen niin kuin katsomassa. Se taisi olla semmoinen kuin fleece, eli lampaan talja. Ensin katsotaan vähän tätä lammasta, mikä on huono voima. Sitten opetellaan täältä toi parannusloitsu.
hirveä mässäily siitä, että me saadaan Joo, ja mekään ei osata sitä. Nyt pitää pelastaa näiden lampaat ilkeältä lohikäärmeeltä. Ja yllättäen, kun me opeteltiin sitä, että voidaan muuttaa asioita vihreäksi, ja koska tämä inhoaa ruohonvihreä väriä, niin sitten se on värjätään tämä koko lauma ruohonvihreäksi, niin sitten lohikäärme ei löydä niitä. Tässä on vaan sitten mukava twisti. Että lohikäärme tuleekin hakemaan meitä, koska se ei löytänyt lampaita. Noin. Hienot rummut. Sitten muutetaan vähän se tän kultakokoelmaa vähän väärän väriseksi. Saadaan seuraava nuotti, joka on A. Sitten vähän pelotellaan. Noin. Tähän peli oli tarkoitus, että tähän tulee jatko-osa. Niin tähän lohikärme ei tykkää tulesta. Se pelkää sitä, niin me muutettiin tuleksi. Niin mutta loppujen lopuksi sitä ei tullut. Mutta pelin alun perin myöskin kuului myyntipakkauksessa mukana semmoinen 20 minuutin tarina, joka edelsi taas tätä peliä, että se tarina piti kuunnella ja sitten tiesi, mitä tässä tapahtuu ennen kuin pääsee varsinaisesti peliin. Et esimerkiksi sen äiti näki jonkun pojan, joka oli siinä kangaspuissa ja sitten se veti sen pois sieltä. Ja tämä on sitten se puola, joka täällä juoksentelee meidän nuolen perässä tässä pelissä. Nyt on vähän tämmöinen sokkelo, mutta tässä on testattuna tämä optimaalinen reitti. Että pitää vaan kävellä tänne ja sitten päästään ensimmäiseen Major RNG-skippiin. Eli sitä, että me nähdään yhden tippuvan veden ensimmäinen pisara. Ja sitten sen perusteella tiedetään, että me ollaan nyt opittu seuraava loitsu. Mutta me ei tiedetä, mikä se on, niin sitten mennään vähän tuurilla eteenpäin ja toivotaan, että se on oikein. Sitten kun päästään siihen seuraavaan kohtaan, missä sitä tarvii käyttää. On tämmönen juju, että elämä tuohon ekaan, vaan täällä nurkan takana on toinen. Sitten koska saarella oli muutama tämmönen loitsu, jota ei käyty hakemassa, koska niitä ei tarvita tässä pelin ratkaisemiseen, niin täällä on olemassa kohtia, joita niitä voi käyttää ja saa sit enemmän tarinaa ja enemmän tietoa tästä. Okei, tässä tehdään tämmönen. Tuossa nähtiin se, että toi ensimmäinen pieni tippa vettä tipahti tosta. Nyt me tiedetään se loitsu. Peli on laittanut sen, että okei, nyt sä tiedät, mikä se on. Ja sit nyt pitäisi käyttää sitä ihan just ja katsotaan, meneekö se ihan ekalla oikein. Yksi kolmesta on mahdollisuus. Koetaan kaikki läpi, jos on ihan pakko. Huomaa, että on vähän niin kuin midimusiikille tehty, että tämä pysäyttää kaiken musan siksi aikaa, että me ruvetaan tekemään loitsuja. Ja sitten musiikki pysähtyy, se ei jatku uudestaan. Että ei ole mikään niin kuin modernimpi peli, jossa on sitten PCM-äänet erikseen. Tämä on ihan vaan. Ja tämän VGA-versio tehtiin puheella, joka oli toinen peli kai koskaan, jossa oli puhetta. Mutta sekin tuli kaikki Redbook-audiona. Noin, sitten ruvetaan testaamaan loitsuja. Ja toivotaan, että se oli oikein. Ekasta se herää. Ja sitten toivotaan, että oli oikein. Oho, ekalla oikein.
säästettiin aikaa, ei tarvinnut kuulla mikä se ensimmäinen tai toinen nuotti on. Kun on kolme mahdollista, niin kuuntelee kaksi nuottia, niin tietää, että mikä se oikeasti on. Sitten mennään tänne seppien linnoitukseen. Toi edellinen tyyppi oli Rusty Nailbender, eli ruosteillen naulanvääntäjä, joka on sitten tämän paikan johtajan kaveri tai johtajan poika. Ja siitä piti oikeastaan tulla sitten se kakkososakin siitä. Ja sitten joku teki fanipohjaisesti semmoisen pelin kuin Forge, jossa se hän sitten seikkailee. Ja tässä kuulee semmoinen kohta, että nähdään cutsceneissa, mikä tietysti skipataan, että lohikäärme halusi kostaa Puolalle ja oikeasti tapahtuu semmoinen, että se löytää sen ruosteisen sieltä ja sit syö sen ja se on kuollut. Ja sen takia me ollaan muututtu takas normaaliksi itseksemme. Noin. Päästään hienosti ulos. Sitten kuullaan lisää tarinaa, kun päästään tänne alas. Tosi hienot äänet. Meidän pitää seistä suurin piirtein tossa. Ja sitten me pystytään kuuntelemaan tai aloittamaan tämä keskustelu. Sitten me siirrytään tänne. Siinä vaiheessa, kun se lopettaa, niin sitten me käytetään vääntöloitsua siihen, että me poistetaan toi ja sitten toi piispa alaleuka vie meidät johonkin hänen linnoituksensa. Tässä tulee tarinaa, että tätä ei oikein hirveästi voi skipata. Noin, nyt me sitten saadaan tämä miekka. Jos on vähän myöhässä, niin sitten se jatkaa sitä paukuttelua ja meidän pitää odottaa taas uusykliä, että me päästään sinne. Tässä tulee vähän lorea, että jos pelaa expert-moodilla läpi, niin näkee kuinka toi Koobi, joka tuossa on toi kaljupää, kuolee. Mutta me ei nähdä sitä, koska me skipataan vasta katsiini tylysti. Noin. Katsotaan, päästäänkö me ulos täältä. Mulla on aina ongelma päästä täältä ulos. Tulee lisää tarinaa, jossa sitten tämä avaa tuon taivaan ja sitten yhtäkkiä sieltä tuleekin kaos, joka syö tuon alaleuan tosta ja sitten lähtee valloittamaan maailmaa sen sijaan, että toi paha piispa olisi päässyt tekee sitä. Sitten tulee revisitit. Eli käydään vähän katsomassa, mitä kaikkea tässä on tapahtunut ja suljetaan vähän näitä aika avaruuden reikiä, mitä tässä on tullut samalla. Tämä on tosiaan aika nopea peli, jos sen pelaa oikein, ja sitten EG on vielä nopeampi, koska puheen kanssa. Nyt täällä tulee ruoste. Ruoste tulee morjestaa, ja sitten se pitää nyt parantaa, jos me muistetaan, mikä parannusloitsu oli. Ja nyt tuli ScumVM tämmönen bugi. Oho. Joka aiheuttaa sen, että toi ja sitten me unohdettiin tää kokonaan. Onneksi on kolme vaihtoehtoa, niin sitten on helppo laittaa. Pieni timelossi. Sitten parannetaan ruoste takas itseensä ja sitten lähdetään vähän hakemaan lisää. Nää tosiaan on monta eri puzzle-vaihtoehto-ratkaisua näille. Et esimerkiksi nämä voi joko parantaa nämä reijät tai sitten ne voi sulkea. Mä teen sen, että mä käyn sulkemassa ne. Ja tässäkin ei noita tarvitse parantaa, jättää vaan sinne kuolemaan. Se on ihan sama. Käydään vielä lasipuhelteen luona, missä huomataankin, että oho, äijä onkin kuollut. Eli se ei niinku hetkauta meitä yhtään sen enempää kuin noikaan. Että siinä näkyy hieno veriläiskä. Se poistettiin VGA-versiosta. Liikaa väkivaltaa. Nyt tää on viimeinen reikä, joka pitää paikata. Ja sit saadaan toiseksi viimeinen nuotti.
Yes. Nyt päästiin B-hen tai H-hon riippuen mitä musiikkikoulua on käynyt. Mutta tässä tapauksessa se on B. Ja sitten löydetään täältä teeman mukaisesti täältä jostain äärettömyydeltä tämmöinen joutsenlampi, jossa sit äiti odottelee meitä muiden tyyppien kanssa. Ja se on toi ensimmäinen joutsen, mikä tuossa on lähellä. Skipattiin se tarina tietysti ja sitten lähdetään kaaosta vähän vastailemaan. Ja nyt päästään kunnon RNG-osuuteen, jossa skipataan kaikki laitsut ja uskotellaan, että se menee kerrasta oikein. Tässäkin on pari tämmöistä niinku sequence-skippiä, eli tässä kun päästään tähän oikealle, niin sen sijaan, että mennään oikealle puolelle ruutua ja odottamaan, että jotain tapahtuu tässä. Me käännetään heti suoraan takas vasempaan, niin sitten tämä alkaa. Sitten kaitetaan nyt näitä. Oliko toi oikein? Se oli oikein. Sekin oli oikein. Ja sitten nyt poistetaan tää olevaisuudesta. Katsotaan, meniks 3-3. Ei mennyt. Mut jos sitä ei tiedä, niin sit voi tosta luumista, kangaspuista vähän katsoa, että mikä se oli. Kolmas kerta toden sanoo. Ja aika tulee aika pian tässä, että me lähdetään nyt tosta ulos ja sit kun viimeinen nuotti saadaan soitettua tästä joutsen muodonmuutos loitsusta, niin sitten tämä peli on ohi. Se heittää tonne uudeksi kuuksi. Sitten pitää vaan targetoida itsemme jotenkin täältä läpi, heti kun kursori löytyy taas. Aika. Ja sitten tämä peli oli tässä. Ja sitten tulee lopputarinaa ja nää vie tämän reijän tästä kaaukselta pakoon, että heidän ei pääsekään tekemään mitään sen kanssa. Kiitokset vaan FinRunsille, että sain pelata tätä peliä FinRuns Mini Plusassa ja kiitos kaikille lahjoittajille ja tulkaa, jos kiinnostuu seikkailupeleen pelaamisesta, niin Speed Gaming Adventures Discord on olemassa, jossa sit paljon juttuja. Tällä hetkellä Monkey Island 2 Special Editionia rikotaan ihan urakalla siellä muiden toimesta, että se on tosi hauska nähdä sitä niinku parhaillaan. Ja kiitos hosteille ja mukavaa loppuviikonloppua ja hyvää maratonia ja hyviä juoksuja muillekin. Käydään pienen tauon jälkeen ja palataan PC-maailmaan Falloutin muodossa.